Mun nimi on Mirka ja mä työskentelen metallilaboranttina Luvatapori Oy:llä. Luvata valmistaa erilaisia kuparituotteita, joista paljolti myöskin kupari valetaan itse, jos tehdään tuote, joka jatkaa asiakkaalle, joka tekee lopputuotteen. Silloin kun mä pääsin tänne töihin, ensin työssä oppimaan ja sen jälkeen hain töihin, niin pääsin tekemään noita suprajohtimia. Niitä mä tein reilun 2 vuotta ja nyt sitten siirryin uuteen työtehtävään ja tällä hetkellä työskentelen täällä metallilaboranttina. Metallilaborantin tarkoitus on varmistaa, että alueelta lähtevä tavara on sellaista laadultaan, jota asiakkaat tahtovat. Eli me testataan sitä, että täyttääkö se kupari sen vaatimuksen, mitä asiakas haluaa, ihan sen käyttötarkoituksen mukaan. Esimerkiksi kuinka paljon se saa venyä, että kun se ei palaudu enää takaisin omaan muotoonsa ja mitä se saa sisältää, kuinka paljon ja esimerkiksi kuinka kovaa se on. Eli tarkkailemme kuparin laatua. Se motivoi tietyllä tapaa tosi paljon, että sä saat opiskella uutta. Nytkin mä tiedän paljon enemmän, että miten tämä tuote syntyy, mistä se lähtee, mitä se sisältää ja kaikki tämmöisiä yksityiskohtaisempia tietoja, mitä mä en vaikka vielä 1,5 vuotta sitten tiennyt. Mun työssä tosi mukavaa on se, että se on tosi monipuolista, koska siinä on paljon eri asioita, mitä me tehdään. Ja itse ainakin pidän siitä, että on vaihtelevuutta työssä, eikä se ole ihan joka päivä sitä samaa. Tähän asti, mitä mä oon nyt tätä mun urapolkua kulkenut, niin mä suosittelisin ihan jokaiselle kuuntelemaan itteensä ja miettimään oikeasti, mitä haluaa ja lähtee tavoittelemaan sitä, koska itsekin on tässä huomannut, että vaikka vähän pelkäsinkin aluksi, että millainen nainen metallialalla, niin oikein mukavasti on mennyt ja viihdyn työssäni.